Onneksi nyt ei puhuta esteettömyydestä, koska rakennettiin tämmöinen hirvittävä tahti. Haluatko Tuomas Tuure vaikka alustaa tästä? Mikä tällainen ohituskaista? Rikkaille ohituskaista on? Mä oon itse lähestynyt terveydenhuoltoa. Terveydenhuoltopoliittinen keskustelu on sillä lailla musta aika mielenkiintoista, että siinä keskustellaan valtavasta osasta meidän bruttokansantuotetta, mutta samaan aikaan se on hajaantunut voimakkaasti yksityiseen ja julkiseen puoleen, joiden käyttäjät eriytyy yhä tarkemmin. Et jos me ruvetaan tutkimaan tulobarometreittäin terveydenhuoltoa, niin mikä on todennäköisyys, millä ihminen, joka tienaa 50 000 euroa vuodessa, käyttää julkisia palveluita? Mikä on se todennäköisyys, kun se tienaa 70 000, mikä on todennäköisyys, kun se tienaa 90 000? Itse asiassa halu käyttää julkisia terveyspalveluja vähenee lineaarisesti, lineaarisessa syklissä heti, kun ihmisen tulotaso lisääntyy. Ja tämä on etenkin kattavien työterveyspalveluiden kanssa johtanut Helsingissä siihen, että itse asiassa tulee johtamaan vielä pahemmin tulevaisuudessa koko maassa siihen, että rikkaat ja köyhät, työssäkävijät ja työttömät käyttää eri palvelujärjestelmiä. Ja niin kauan näin on, meillä on mahdollisuus heikentää voimakkaammin julkista terveydenhuoltoa ja tietyillä poliittisilla puolueilla saattaa olla on jopa ihan intressinä tavallaan tämän kehityksen kautta eriyttää julkinen terveydenhuolto semmoisesti, missä käy vaan sairaat ja vanhukset ja muut marginaaliryhmät, jolloin se on helpompi antaa kuristua, kun se ei haittaa mitään. Ja paras keino, millä me voitaisiin tätä tulevaisuudessa torjua, on työterveyshuollon koordinoiminen yhä tehokkaammin julkiseen terveydenhuoltoon. Koska mitä missä useimmat teistä saa kosketuksen yksityiseen terveydenhuoltoon, on käytetty työterveyshuollossa työnantajan kautta. Paras tapa saada ajettua, jotta julkinen terveydenhuolto ei lopullisesti romutu, ajettua kaikki kansalaiset sisään samaan järjestelmään, on se, että yksityisen työterveyshuollon nykyiset käyttäjät käyttää julkista palveluita. Siinä voitaisiin käyttää sitä ohjelmista. Miltä tällainen hyvä tavaton kuulostaa? Ensinnäkään työterveyshuollosta ei varmaan sen terveyskeskuksiin tarvi ohituskaistaa, koska se työterveyshuolto vastaa juuri siihen terveyskeskusten palveluun. Mun mielestä on hassua ajatella ja lähteä syyttämään sitä osaa suomalaisesta terveydenhuollosta, joka itse asiassa toimii tällä hetkellä parhaiten, eli työterveyshuoltoa. Koska siellä on lääkäreitä. Ja täytyy muistaa se, että työterveyshuollossa... Ne saa siellä palkkaa. Tampereella on 13 terveysasemaa, siellä on erittäin hyvä lääkäritilanne. Siellä on sekä yksityisiä että julkisia palveluntuottajia tuottamassa julkista terveydenhuoltoa, joka on niin kuin ihan kaikkien tamperelaisten saatavilla siinä, missä Helsingissä huonompi tilanne on esimerkiksi Kontulassa, jonne ei saada lääkäreitä. Mä väitän, että se on johtamisesta kiinni. Palkasta, työoloista, terveyskeskuslääkäri tienaa 6-7000 euroa kuukaudessa. Mun mielestä se ei ole yhtään huono palkka. Yksityisellä riippuu siitä, että kuinka monta potilasta ottaa vastaan. Se on niin kuin potilas per hinta tai niin kuin aika per raha, että ei voi verrata suoranaisesti. Ja mun mielestä meidän pitäisi mennä semmoiseen malliin, mikä Ruotsissa on, että meillä on rinnakkain yksityisiä ja julkisia palveluntuottajia tuottamassa julkista terveydenhuoltoa. Ja lääkäreiden pitää valita, että onko se töissä yksityisellä palveluntuottajalla vai julkisella palveluntuottajalla. Ja siellä toimii lyhyemmät hoitojonot, kustannuskehitys on ollut rauhallisempaa ja näin edelleen ja näin edelleen. Jossain siteerattu Tuomas Orvana on kirjoittanut, että jos malli otettaisiin Vantaan Espoosta, Oulusta ja Tampereelta, niin Helsinki voisi tuottaa vaalikauden aikana sosiaali- ja terveyspalveluissa yli 640 miljoonaa euroa nykyistä edulliset. Tuomas Tuure, kuulostaa tämän, musta aika isolta määrältä, mutta voi olla näin. Niin mun mielestä on kiinnostavaa katsoa, että kuka näitä palveluita sitten käyttää. Siis iso osa siitä, että yksityinen palvelu on halvempaa, perustuu siihen, että yksityisellä puolella käyvät niin sanotusti helpot potilaat. Sekin puhuit äsken päälle, mutta tehtäisikö semmoinen ero, että puhutaanko nyt siitä, että mennäänkö Mehiläiseen, vai puhutaanko siitä, että mennäänkö julkiseen terveydenhuoltoon, jota palvelua tuottaa julkinen palveluntuottaja vai yksityinen palveluntuottaja? Tässä on kaksi vissiä eroa. Mun mielestä meidän pitäisi kehittää julkista terveydenhuoltoa sillä tavalla, että meillä kaikilla olisi järkevä mahdollisuus mennä sinne, että sen palvelun pystyisi tuottamaan yksityinen tai julkinen. Ei sillä pidä olla mitään väliä. Millä intresseillä suuri keskiluokka ja laaja työssäkävijöiden joukko saadaan käyttämään näitä palveluita, koska mehän yhä useammin itse asiassa siirrytään kohti yksityistä. Katsokaa Mehiläistä terveystaloa. Vastaavien firmojen liikevaihto on kasvanut 2000-luvulla 70%. Sitten meillähän yhä laajemmin ylempi keskiluokka ja tämä ns. Maksuvaraiset, helppoja sairauksia sairastavat siirtyvät yksityisen. Koska julkisen terveydenhuolto ei pääse. Se on organisoitu huonosti, se on johdettu huonosti. Siellä käytetään aikaa kokouksessa istumiseen eikä siihen hoitotyöhön. Sitten kun
yksityisoikeudet on tässä suhteessa lisääntynyt, niin tämähän johtaa eriytymiseen nimenomaan siinä suhteessa, että ne ihmiset, jotka ei saa hoitoa, on Suomessa kaikkein vaikeimmin sairaita. Koska jos ihminen on vaikeasti sairas hyvin monella tapaa, niin silloinhan se nimenomaan paljon todennäköisemmin kuuluu tähän julkisen puolen hoidettuun, koska sillä A ei ole vakuutusta, B sillä ei ole yksityistä työterveyshuoltoa, jolloin se joutuu nykyisen erikoissairaanhoidon pullonkaulaan. Mä oon itse ihan äärettömän harvinainen tyyppi, mulla on siis miljoonia erilaisia vaikeita diagnooseja ja mä oon varmaan HUSin vihatuin asiakas siitä. Aina kun mä lähestyn HUSin toimipistettä, niin se osasto hoitaa. Mutta palatakseni tähän ohituskaistaan, niin miten sinun kaltaiselle tällaiselle palvelujen suurkuluttajalle olisi hyötyä siitä, että siitä menisi joku sitten kiivaan sohi ohituskaistaan pitkin, vai haluatko itse sinne ohituskaistalle? Mähän en tietenkään ole vaalissa etulaajamassa omia etujani, vaan koko Suomen ja kaikkien meidän yhteistä etua. Ja meidän yhteinen etu on luonnollisesti se, että meillä on hyvät julkiset terveyspalvelut ja lääkärit haluavat olla siellä töissä. Emme siitä ole yhtään eri mieltä. Itse sanoit siitä, että sä haluat, että julkinen terveydenhuolto on niin hyvää, että sinne halutaan mennä. Ja se suurin syy, miksi sinne ei mennä, on se, että sinne ei päästä. Jokaisen helsinkiläisen... Miksi menee mieluummin mehiläisen töihin kuin julkiselle? No sen takia, että työ tekeminen on järjestetty julkisen terveydenhuollosta huonosti. Ja se on yksittäinen suuri syy. Yksittäinen suuri syy, minkä takia julkinen terveydenhuolto maksaa niin paljon, on se, että lääkärit ja hoitajat tekee liikaa päällekkäisiä duuneja. Kannattaa miettiä mun mielestä myös sen kannalta, että ketkä Suomessa maksaa veroja. Mitä sitä muuten niin kuristetaan sitä julkista terveydenhuoltoa? Meidän julkisen terveydenhuollon rahoitus. Katsotaan, rahoitus kasvaa koko ajan, meidän menot kasvaa koko ajan. Se kasvaa demografisista syistä. Katsotaan, ketkä sitä käyttävät. Sitä käyttävät mummot ja vanhukset ja sairaat. Niin, Suomi ikääntyy. Niin, minun näköiset ihmiset on siellä etsiä. Vääjäämätön tosiasia, että kustannukset on se. Oletko koskaan nähnyt Jyrki Kataista vai Ville Niinistöä julkisen puolen odotuksessa olla? En minäkään. Mä väitän, että molemmat on ollut. Ne on käynyt neuvolassa, niiden lapsilla on ollut. Mehiläisen vakuutus. Tässä on semmoinen, mä oon itse katsonut tätä asiaa. Ihan normaali vihreitä äänestä. Mä oon katsonut tätä asiaa monelta. Mites Panu Laturi muuten? Pitää kysyä. Mä oon itse katsonut tätä asiaa monelta puolelta. Mun edesmennyt isäni oli yksityislääkäri, mun äiti on ollut terveyskeskuslääkäri, mun veli on lääkäri opiskelija ja mä oon HUSin vihatun asioita. Siitä tavallaan mä oon seurannut tätä terveydenhuoltokeskustelua jo neljästä eri perspektiivistä. Ja keskeisen suurin syy on se, että kun mä menen veljeni opiskelukavereiden kanssa ryyppäämään, niin kuinka moni niistä aikoo mennä terveyskeskukseen töihin? Kuinka moni haluaa Attendolta rahaa? Et siis kyllä se ero on ykistävä myös siinä, miten lääkärin työhalukkuus määräytyy parempien työolojen palkan ja kaiken muun perässä. Niin, jolloin tämä tilanne koko eskaloituu niin, itsestään. Hyvä Kaino, sä todistat juuri sitä mun pointteja, jonka mä sanoin. Meidän ei pidä eritellä sitä, että mikä palveluntuottaja tuottaa julkista terveydenhuoltoa. Meidän pitää ajatella sitä, että millä tavalla... No en mä tiedä, miksi meillä ei voisi olla yksityistä terveydenhuoltoa sillä tavalla niille ihmisille, jotka sitä haluaa maksaa. Kyse on myös hoidon yksikanavaistamisesta. No mä oon itse asiassa samaa mieltä, jos olit sitä mieltä, että meillä on liian monta rahoituskanavaa tällä hetkellä. Siitä mä olen aika pitkälle samaa mieltä. Ja tuupata ihmisten hoitoseuraavan maksaa. Kyllä, mutta työterveyshuoltoon meni 2009 600 miljoonaa euroa ja kokonaiskustannukset oli 16 miljardia, että se on aika pieni osuus. Kyse ei ole kustannuksista, vaan kyse on käyttäjistä. Niin. Jos laaja suuri kaikista keskeisin kysymys on silloin se, että miten työ järjestetään yksittäisellä terveysasemalla sillä tavalla, että se on mielekästä lääkäreiden ja hoitajien kannalta olla duunissa siellä ja sillä tavalla, että potilas pääsee lääkärille, kun se lääkärille hoitoon tarvitsee. Jotain nasevaa. Lyhyttä ytimettä. Haluaisin loppuun sanoa, että Attendo Oy:n toimitusjohtajan verotettavat pääomatulot oli viime vuonna 2,8 miljoonaa euroa ja kaikki Attendon rahat tulee kuntaveroista. Mä haluaisin äänestää kokoomusta. No mä en tiedä, että täällä on vaalisalaisuus varmaan Suomessa, mä en tiedä mitä Pertti Karjalainen äänestää, mutta että mun mielestä Attendo ja muutkin vastaavat yritykset, jotka tekee kuntien kanssa yhteistyötä terveyspalveluiden tuottamisessa. Yhteistyötä. Kyllä, yhteistyötä. Onko Viron ja Neuvostoliiton miehiä? Sellaista yhteistyötä. On se.
Nasemiin vertauksia, mutta se, että Saarijärven mummo saa terveyspalveluita on, ja Rääkkylässä saadaan terveyspalveluita, se on Attendon, Mediverkun, Koronarian, näiden yritysten ansiota. Mikä on siinä, että lääkärit, niin raha. He tuottavat ne palvelut tehokkaammin, mutta samalla sillä tavalla, että ihmiset pääsevät lääkärin. Mun kaveri on Attendon lääkärinä Pietarsaaressa. Se lentelee sinne helikopterilla ja takaisin ja maksaa Pietarsaaressa. Tuota, mikä on tämä kaikille. Kiitos. Kiitos.